Hyvin tulee Javi Martínez, Llorente. Edelleen Llorente, pelaa Muniainille. Muniain haastaa boksissa ja pilkku! Rangaistuspotku Leijonille, Iker Muniainin haasto ja tätä nyt olen parin otteeseen lässyttänyt. Javi Ventta kun ei ole maailman nopein kaveri. Nyt se kopsahtaa sinne jaloille. On pikkaisen myöhässä kyllä livekuvan perusteella. Katsotaan nyt sitten hidastustenkin perusteella, onko ihan oikea tuomio Klos Gomesilta. Kyllä on. Kyllä se näin vain on. Javi Ventta kannalta se vaan on harmi juttu, että hyvä pelaaja, hyvä La Liga pelaaja. Mutta kun ei ole vain niin nopea, jää hetkessä jälkeen kun Iker Muniain haastaa. Kontakti on siellä ja Caparrosin sydän tykittää tällä hetkellä. Nyt on mahdollisuus Atleticilla nousta tasoihin dramaattisesti aivan ottelun viimeisillä hetkillä. Se on Andoni Iraola, oikea pakki, joka tulee laukomaan ja siellä näytellään jo punaista korttia katsomosta. Nyt Diego Lopez vastaan Iraola. Iraola laukoo! Ja Lopez torjuu rankkarin! Ja se taitaa olla jo 4. pilkku, minkä Diego Lopez tällä kaudella torjuu. Sitten Villarreal pääsee nopeaan vastahyökkäykseen Ibagassa pitää edelleen pallo alussaan. Pires ei ollut paitsi ja Pires ja vielä takotolpalle, mutta ei tule. On huikea äijä Diego Lopez. Se on 4. rangaistuspotku, minkä hän torjuu. Ibagassa ottaa purnauksesta varoituksen ja nyt tuli vielä sitten aikamoinen loppu tähän peliin. 90 kohta täynnä. Ei pistä kovin häävisti kyllä leijonakaverit pilkkuja sisään tällä kaudella. Mieleen muistuu David Lopez, joka epäonnistui pelissä Valenciaa vastaan. Ai. Nyt menee rumaksi ja todella typeräksi tämä pelaaminen. Voi, ei näitä ei ikinä toivoisi. Mitä siellä nyt tapahtui? Oliko se Javi Martínez, joka käytti kyynärpäitään vai Godin? Kummatkin sätkivät nurmemmin. Godinille punainen kortti, Javi Martínezille punainen. Sitä nyt ei näkynyt kyllä yhtään sitten live-tilanteessa, että mitä tapahtui, joten täysi hidastusten turvi tässä joutuu nyt seuraamaan. Se varmasti on kohta tulossa. Onpa dramaattisen ikävä loppu, se on sanottava. Nämä ovat niin vaarallisia juttuja, nämä kyynärpäiden käyttämiset näissä ilmataistelutilanteissa. Godin käy todella kuumana. Villarrealin pelaajat nyt olivat ainakin selvästi sitä mieltä, että se oli Javi Martínez, joka siellä enemmän käytti käsiään. Ja näistä eleistä nyt voisi päätellä, että Godinilla, joo kyllähän se on nimenomaan Javi Martínez, joka siellä tulee kädet edellä tähän tilanteeseen suoraan Godinin kasvoja päin, mutta tässä on sitten todennäköisesti se syy siihen, minkä vuoksi Godin saa punaisen. Hän potkii nyt maassa makaavan Javi Martínezin selkää. Javi Martínez puolustuskyvytön kaveri, eli tässä nyt on vähän sama kuin Pepe aikoinaan käyttäytyi viime kaudella puolustuskyvyttömän kaverin selkää potkiessaan. Tästä tulee tämä Godinin punainen mitä ilmeisemmin. No niin, ja mikä sitten? Nyt siellä on ilmeisesti katsomassa jo joku kaveri, joka haluaa ottaa osaa näihin karkeloihin. Oho, menipäs nyt sitten riitaisaksi tämä peli. Mitä siellä tapahtuu? Se on Joaquín Caparros, joka osallistuu huutelullaan nyt tähän ja sitten lentää sieltä katsomosta ilmeisesti vettä Caparrosin päälle. Diego Godin ja häntä saatellaan tässä näin. Caparros yrittää tulla sieltä välistä. Ja jostain lentelee vettä. Siellä on myös Juan Carlos Garrido eli Villarreal-coachi. David Lopez on siellä, baskipelaaja. Ja Caparros lähtee ilmeisesti katsomaan. Voi herran jumalasen. Voi, mitä täällä taas.
yksikään ottelu se ei voi päättyä niin kuin normaalisti. Espanjassa tehdään aina elämää suurempi juttu näistä jutuista. Mutta niin se pitää totta kai olla, koska se kuuluu maahan ja maan kulttuuriin. Hänkin huutelee. Tässä oli muuten se kaveri, joka näytteli siellä punaista korttia. Joaquín Caparrosille punainen, kyllä. Hän lähti siis ulos. Diego Lopez torjui rankkari, sen jälkeen Villarrealin vastahyökkäys ja sitten alkoi jälleen sellaiset hulinat, että kyllä nyt polttariporukka eksyi ihan oikeaan tapahtumaan. Ei kannata iltaa lähteä viettämään enää mihinkään. 7 minuuttia. Hui, hienosti menee tämä ilta vielä. Aika huikeat lukemat ja no nyt en kyllä edes tiedä, onko se 7 minuuttia kovin järkevää. Mikä sieltä tuli? Punainen, no mikä sieltä tuli? Totta kai tulee punainen. 3. punainen kortti 2 minuutin sisään. Ja Pablo Orbaizilla kiehuu yli. Nyt en todellakaan tiedä, oliko kovin hyvä idea enää neljänneltä tuomarilta näyttää sitä 7 siinä lisäaika taulussa. Tämä peli melkein pitäisi lopettaa nyt mahdollisimman pian. No joo, tämän jälkeen nyt pieni tönäisy selkään ja sehän oli toinen keltainen kortti, eli Pablo Orbaiz lähtenyt 2 keltaisen kortin seurauksena ulos. Punainenhan olisi ollut ihan naurettava tuomio tästä. Mitä tulee tällä kertaa, tuliko taas vettä? No, en tiedä mitä tuli, mutta yli 4 minuuttia pelattu jo lisäaikaa. Ja vapaa potku, San Jose rikkoo tällä kertaa. Melkein jopa oikeasti toivoisin, että nyt herrat lopettaisivat tämän pelin. Tai sitten ainakin Villarrealin ja Atletikin kaverit nyt pelaisivat ihan fiksusti. Itsehän en näiden tapahtumien jälkeen Ariel Ibagassan lähtisi pelaamaan tai kuluttamaan aikaa siellä kulmalipulla ja odottaen sinne selkäpuolelle niin 2-3 vihaista leijonapelaajaa. Ei ihan ensimmäisenä kyllä mieleen tulisi. No voisi nimittäin tulla sukkaan ja aika kovaa. Iker Muniain yrittää tulla siitä keskeltä. Marcos Senna nyt vähän tahattomasti kolhii häntä. Polvet osuu Muniainiin. Sitten Sennan nosto tulee sinne konetoita sisään ja Iraisos tulee järkyttävällä tartsatyylillä tähän. Ei kuitenkaan kostaudu, vielä 0,5 minuuttia aikaa. Atletikilta siis 2 pelaajaa ajettu ulos ja Villarrealilta 1. Lisäksi 3 maalia, 1 epäonnistunut rangaistuspotku. Perinteinen ilta Espanjassa, kohta se päättyy. Vielä on aika epäselvää, että mihin numeroihin se päättyy. Tällä hetkellä ei näytä tosi siltä, että Atletikia tässä vielä saisi sitä tasoitusta aikaan. Ei ole päässyt ainakaan vähän aikaa hyökkäykseen. Nyt Llorente pääsee jatkamaan, mutta Toquero ei saa pallon haltuunsa. Capdevila. Ja se taitaa mennä lopulta Capdevilasta kyllä. Eli Atletikin heitto vielä. Muniain. Kevyet 7 minuuttia siis lisäaikaa. Siitä lisäaista nyt viimeinen minuutti meneillään. Iker Muniain. Ei onnistu syöttö ja Villarreal näyttää nyt säästyvän. Ei saa oikein enää kunnon kirja. Atletic aikaa näiden viimeisten minuuttien aikana. Nyt on vielä keltapailulla mahdollisuus tehdä 3-1 maali. Nilmar. Pires menee siellä taustalla. Pires! Mitä tekee Pires? Ei ole totta! Ropi! Nyt olisi ehkä jalkojen kannattanut toimia pikkaisen nopeammin tai sitten sen syötön lähtee ainakin nopeammin. Vielä tarjoutuu Atleticille mahdollisuus. Amore viettää nurin ja vapaa potku vielä vierasjoukkueelle. Siitä tasoitus. Niin kyllä Robert Piresiäkin kiitellään. Nyt oli ehkä vähän jopa pilkun paikka. Kyllähän siinä Castillo vähän tuli kyllä jalkapohjat edellä tilanteeseen. Susaeta nostaa 16 sisään, mutta sieltä nousee kuitenkin Villarrealin kaveria pääsee pääpalloon. Näin on ottelu pelattu ja ottelu päättynyt. Olipahan jälleen kerran kyllä sitten aika käsittämätön taisto. Kyllä menoa ja meininkiä riittää.